Tutti ihan täyttä vaan. Toivottavasti. Mä mietin sitä kans, mutta Aino oli itse varmaan lähdetty, niin mahtaa. Menkää kattoo, jos ne... Me käydään. Miten sä tykkää tosta Celestistä, jos on... Se on virassa. Sitten tulee aika moderni soundi. Suppressiin saa voit niin jotenkin järjestää mun käsityksen mukaan eri tavalla näitä muista miten se oli? Se oli jotenkin tässä. Tämä on kiva. Täällä on hyviä, no miten sinä annat tiedät? Aika vahva. Pistäpä kolmosen kaappi kiinni ja miten se on. Vai onko se kiinni? Tästä vaan trumpettiin. On se helppo voimakas. Tosi voimakas. Trumpetat lävellä. Entäs sit tuolta kaiken likaa? Se on hankala, kun se on lyhyellä. Nyt se oli jotakin ylimääräistä. Kyllä.
mä rekisteröin jumalutuksen viirisi jännittää, niin olisi vaan päällä. Mä voin sanoa, koko ajan näen hyvin paljon päällä. Kolmonen kakkoselle se on niin kuin... Se löytyy tuolta, mutta kakkonen, niin kolmonen. Vaan näihin sitä, mutta niin... Näin. Mä menen tuonne alas kuuntelemaan. Onko tää, nyt sä oot rekisteröinyt tämän sillä tavalla? Onko toi mikki hyvä kohdalla? Joo, sä se sitten niin käsitöissä viirisi. Mikä se on sitten se viirisi? Mikä se on viitattu alla? Onko sillä joku? Mikä se voisi sitten se... Pistetään vielä. Onko se?
Joo. No okei, se on hyvä. Tää on vähän tällainen virje, että se voi pudota käsistä. Ei tule mitään kunnon virsiä tässä vielä. Sitä? Onko sillä väliä mitä virttä? Onko väliä mitä virttä? Mitä siellä on? Tuommoista me tein ja sovittu saada kirjassa. Mitä? Toimii hyvin tuo lauletus. Ja tommosia harvoja sitten tulee. Mitä? Yritätkö laulaa? Juu. Ja sitten jos tulee se tämmönen niinku, vaikka nyt tää ei mikään niin voi virvoittaa, niin se tulee tämmösiä.
Mutta kun täällä mä en näitä halua pistää sinne. No, minä toi biologista. Niin tietysti nämä voisi oikeastaan jättää pois, jos haluaisi käyttää tämmöistä vähän niin kuin klassisempaa, niin silloin näitä ei ole. Täällä on niitä kaikista ihan hirveästi pelissä. Ja mulla ei ole vieläkään yhtään kakkosta päällä. Se on aika vaisu. Mä yleensä noudatan niitä, mä pistän täältä sen. Okei, just kaikki kohtelit. Pitäpä siinä molemmat kaavit kiinni ja lähde silleen liikkeelle. Joo.
yritän olla sellainen kromaattinen, tehdä semmoisen kromaattisen improvisaation, niin mä näin. Lähet sä aina oktaaviasemasta tai lähet sä vähän niinku eri asemasta, siinä voi muodostua vähän erilaisia? No se saattaa olla.
miten paljon sä heitä ajatella sävellajia ja kaikkia mahdollisia sointuja tuossa, miten paljon sä teet ikään kuin korjausliikkeitä? Pakkohan sellakin tehdä. Mutta nyt tässä jos mä yritän olla niin erikoinen siinä harmoniassa, niin mä tein sen sillä tavalla, että mulla on täällä. Se on kyllä. Mutta se on jännä, että siis se mitä mä niin Wagnerissa ihailen hirveästi sitä semmoista niin hirmu hienoa. Se on niin tavallaan paljon parempi Wagnerin romanttinen harmonia kuin Regerin. Sitä mä en vaan enää niin löytää. Ei meinaa millään löytää sitä tuosta. Se on enemmän semmoista kuitenkin semmoista funktionaalista. Koska Regeri on siitä, se on vähän Regerin harmonia, hiukan vähän niin kuin Schönbergin dodekafonia. Se menottaa semmoista tietyn karakteristiikan, se kadottaa jo, mitä Wagnerilla vielä on. Wagnerilla merkitsee se, ne pienetkin muutokset, jos se tekee jotain tämmöistä näin. Yksi tämmöinen pieni muutos merkitsee, mutta Regerin se ei merkitse enää mitään. Se on vaan... Mä muistan, että miten mä ihailin, Sointepallo soitti sitä Regerin Wachtauftustlistimeen. Se oli siis hirmu hieno se kadenssi, kun se tulee. Kun se kuulee nämä tekee nämä virtuaalit, se tekee nimenomaan loppuun ne sanoo. Seifeltä äsken matkin, tämänkö se? Se on ihan sellainen. Se Regeri tämä. Ja näitä harmonista yhteenottoja on Listi Homoisena. Mä en muista miten se menee, mutta siinä on todella se semmoinen keino. Mutta ei nää mulle. Soittaisi vaikka tämmöisen niin kuin tämä.
on koko ajan